Disc Golf Park. Luonnonmukaista liikuntapaikkarakentamista. Yksi maailman nopeimmin kasvavista lajeista, Frisbee Golf, tarjoaa liikunnallisia elämyksiä kaiken ikäisille ja tasoisille liikkujille. Se on laji, josta koko perhe voi nauttia ja sen oppiminen on helppoa. Disc Golf Park on kokonaisratkaisu turvallisen, toimivan ja mielenkiintoisen frisbeegolf-radan perustamiseen. Ammattitasoisesti suunniteltuun frisbeegolf-rataan kuuluvat maalikorit, heittoalustat ja opastejärjestelmä. 9-väyläisen frisbeegolf-radan perustaminen vaatii vain 3-5 hehtaaria ja projekti voidaan viedä läpi jopa muutamassa kuukaudessa. Frisbeegolf-radan suunnittelu on ammattilaisen työtä. Kokenut ratasuunnittelija tuo arvokkaan panoksen projektiin ja ottaa huomioon eri tahojen vaatimukset. Disc Golf Park kokonaisratkaisu tarjoaa valmiin liikuntapaikan, jossa voidaan liikkua itseohjautuvasti. Heittoalustat ja opastejärjestelmä tekevät radasta turvallisen ja käytännöllisen. Frisbeegolf-radan voi perustaa lähes mihin vain. Puistoon, koulun ympäristöön, ulkoilualueelle tai metsään. Frisbeegolf-radan perustamiskustannukset ovat vain murto-osan useimpien muiden lajien kustannuksista. Ja mikä parasta, Frisbeegolf-radan voi rakentaa luonnon ehdoilla. Disc Golf Park. Luonnonmukaista liikuntapaikkarakentamista.